Joensuussa sijaitseva Botania pitää sisällään laajan kasvitieteellisen puutarhan sekä Suomen ainoan trooppisen perhospuutarhan. Yhteensä noin 600 lajia käsittävä puutarha kuljettaa vierailijan läpi 4 suurilmaston. Tropiikista, subtropiikin kesä- ja talvisadealueiden kautta, aina aavikolle asti. Botanian perhospuutarha koostuu yli 50 eri perhoslajista ympäri maailman. Parhaimmillaan perhoshuoneessa liihottelee jopa 200 yksilöä. Muun muassa erilaisia ritariperhosia, kaposiipiä, majataivaansiipiä ja muita näyttäviä trooppisia päiväperhoslajeja. Botanian perhoset saapuvat koteloina ja ne toimittaa englantilainen Stratford Butterfly Farm. Kotelolähetyksiä saapuu Botanialle 2 viikon välein. Kotelot ripustetaan kotelokaappeihin, joissa ne suotuisissa olosuhteissa saattavat kuoriutua jo yhdessä päivässä. Perhosen elinkierron ensimmäinen vaihe on muna. Munia on hyvin monen muotoisia ja näköisiä. Aikuiset perhoset munivat munansa kasville, joka toimii toukan ravintona. Tämä takaa sen, että toukka kuoriutuu suoraan ruokapöytään. Lajista riippuen munat kuoriutuvat jopa muutamassa päivässä. Munasta kuoriutuu toukka, perhosen elinkierron toinen vaihe. Toukan elämä koostuu pitkälti syömisestä. Oikea ravinto onkin elintärkeässä osassa toukan kehitystä. Oikea ravinto kiinnostaa kuitenkin muitakin kuin perhosen toukkia. Toukkien kanssa ravinnosta kilpailevat kaikenlaiset tuhohyönteiset. Tarpeeksi syötyään ja olosuhteiden ollessa suotuisat toukka koteloituu. Tässä hämähäkki on ryhtynyt kiusaamaan koteloituvaa toukkaa. Se luovuttaa kuitenkin pian huomattuaan, että toukka on sille liian iso pala purtavaksi. Kolmas vaihe perhosen elinkaaressa on kotelo. Kotelon sisällä toukan ruumiin muoto muuttuu ja se kehittyy perhoseksi. Perhosen toukka koteloituu aina pää alaspäin, jotta kuoriutuminen olisi helpompaa. Eri perhoslajien kotelot sijaitsevat ympäri perhoshuonetta ja näyttävät erilaisilta. Kotelon sisällä tapahtuva kehitys voi kestää muutamasta viikosta muutamaan kuukauteen. Kuoriutuminen kotelosta puolestaan voi tapahtua jopa muutamissa minuuteissa. Perhosen elinkaaren 4. ja viimeinen vaihe on itse perhonen. Perhonen vapauttaa itse itsensä kotelostaan. Päästyään kotelosta perhonen ei ole vielä valmis lentämään, sillä sen suomupeitteiset siivet ovat pehmeät ja ryppyiset. Perhosen on siis ennen lentoon lähtöään pumpattava siipinsä verta kehostaan ja vahvistettava niitä. Videokuva on nopeutettua. Todellisuudessa siipien vahvistaminen vie aikaa useista minuuteista tunteihin. Tässä vastakuoriutunut perhonen levittelee imukärsäänsä. Aikuiset perhoset imevät imukärsällään ravinnokseen mettäkukista, mutta osa perhosista saattaa olla syömättä koko aikuisperhosikänsä.
Tärkein tehtävä aikuisen perhosen elämänvaiheessa on lisääntyä ja tuottaa munia, joista kehittyy taas uusia perhosen toukkia. Jotta perhoset alkavat lisääntyä, tarvitaan juuri oikeita ravintokasveja ja juuri oikeat olosuhteet. Joidenkin lajien lisääntymisehdot on mahdotonta täyttää, mutta jos kaikki menee hyvin, alkaa perhonen tuottamaan munia. Botanian noin 50 perhoslajista 10-15 lisääntyy Botaniassa. Botaniassa perhoset elävät keskimäärin 1-4 viikkoa. Vanhimmat yksilöt saattavat elää 3 kuukauden ikäisiksi. Botaniassa perhosten elämä jatkuu vielä kuolemankin jälkeen. Kahviossa on myynnissä kuolleista perhosista valmistettuja koruja ja muita esineitä. Perhosen elinkierto alkaa siis munasta. Munasta kuoriutuu toukka, joka syötyään tarpeeksi koteloituu. Suotuisissa olosuhteissa kotelosta kuoriutuu täysikasvuinen perhonen, joka alkaa tuottamaan munia. Tätä muodonmuutosta toukasta kotelon kautta aikuiseksi kutsutaan myös metamorfoosiksi.